Me juotiin mun naisystävän kanssa koko ajan. Mun pää meni sekaisin siitä alkoholin kanssa läträämisestä ja mä yritin itsemurhaa. Sairaalassa mä sitten kuulin näistä tuetuista asunnoista. Sitten mä muutin tänne asumisyksikköön. Mulla on nyt perusasiat kunnossa. Täällä on turvallista asua. Mun on vaikea liikkua ulkona, mutta ikkunasta voi seurailla lintuja ja katsella kaunista maisemaa. Mä oon taas kiinnostunut maailman asioista ja kiitollinen siitä, että mä oon elossa. Mä olisin vapaa lähtemään, mutta en mä tiedä haluanko. Kun on toi tausta, niin mä oon ehkä paremmin turvassa täällä. Mut mitä ikinä tuleekin, niin mä toivon, että mä saan päättää itse, ettei musta tuu mitään muiden heittopussia. Vaan että jos mä muutan itsenäiseen asumiseen, niin sen on oltava ihan mun oma valinta.